Video pariin ja pitkästä aikaa nyt mä uppaan uusia kirosanahaasteita. Nää ei oo siis, nää on kuvattu nyt, ei oo mitään vanhoja videoita tai mitään muitakaan. Joten painakaa ihmeessä tilausnappulaa tälle kanavalle niin ette missaa videoita ja heittäkää ihmeessä like tälle videolle jos tykkäsitte. Mutta tänään on semmonen kirosanahaaste kuin yksi kirosana ja meikäläinen teippaa mun naamaan jotain kiinni teipillä. Ei tässä ole mitään järkeä. Tämä tuli mulle yhdessä striimissä ehdotuksena ja mä tästä otin oppia ja ajattelin, että tämä on muuten aivan saakeli hyvä idea, joten mä sitten ajattelin, että mä teen tämän. Joten nyt pitkästä aikaa Fortnite-kirosana haaste, joten lähdetään pelaamaan. Mä en oo ties milloin viimeksi oikeasti pelannut sooloa Fortniteissa. Mä tykkään pelaa enemmän tuota Team Rumble-pelimuotoa, mutta mennään Polar Peakille. En tiedä minkä takia, mutta joo, mennään sinne. Oikeasti enemmän pelaan tosiaan sitä Team Rumblea. Siinä ei niin paljon tarvi rakentaa ynnä muuta, niin se on huomattavasti parempi pelimuoto meikäläisille. Mutta ajattelin nyt, että vois kokeilla pitkästä aikaa pelata ihan normi sooloa Fortniteissa. Jahas, tänne tulee ainakin yksi jantteri, meni toho, joten meikäläinen menee tänne. Täällä on ainakin haulikko, mikä on ihan jees kyllä. Oo, nice, siitä löytyy heti tuoki. No itse asiassa toi on ehkä vähän parempi idea ottaa toi tohon. Mutta pidetään toi SMG kuitenkin. Mä en tiedä, onks SMG ihan hirveen hyvä. Niinku tässä Team Rumblessa se kyllä oikeesti on aika OP, koska siinä on vaan pääasia, että sä löydät nopeasti tai pystyt nopeasti vaihtaa aseet ja ampuun. Ja muuten mä löysin näköjään kartan, missä se on. Ei saakeli, se on kaukana. En mä nyt tonne lähe. Nyt kuule, koitetaan tappaa toi. Se vissi hyppäs alas. Kai. Jos mä en nyt ihan väärin nähnyt. Se on täällä muuten jossain. Okei, se on täällä. Se on tossa! Ei saakeli, mähän pääsin ihan viereen. Jaa! Onks tässä joku tämmönen? Nyt ku... Black Vere Wolf. English very good. Mennään vaikka tonne Botimus Prime blogille. Siellä on muuten hei se ihme... Hyper chesti, vaan mikä ikinä nyt onkaan. Mä veikkaan, että tänne tulee ehkä jonkun verran porukkaa, koska täällä on se. Siitä saa siis tosiaan pelkästään lege-tavaroita. Niin mä uskon, että hän ehkä tulee porukkaa hakeen tätä chestiä. Okei, tässä on yksi. Tässä on yksi. Okei, kaksi. Tämähän meni ihan vituiksi tää homma. Mä muuten kiroilin! Jaa! Se muuten hyppäsi ja... Älkää kysykö, että mitä vittua, mutta... Okei, mä kiroilin uudestaan! Voi helekutti, tosta noin! Nyt et Iida muuten tule. Mä toivon, että mä en muuten leikkaa mun pipoa. Et tu... Ei Jeesus! Mä en tiedä minkä takia mä oon ottanut näin outoja juttuja, mutta mä nyt teippaan tän kuumemittarin tähän mun ottaan. Joten eikö se nyt ole ihan hyvä? Ai saakeli! Se meni mun kulmakarvaa! Toivottavasti se ei revi mun kulmakarvaa irti sitten kun mä repäsen ton pois. Ei tää kyllä hirveen vahvaa teippiä on, mutta ei kai tässä. Mikäs tässä? Olis tää nyt ehkä tyhmemmissäkin oloissa oltu. Tyttöystävän pikkuhousut teipottuna päähän ja kuumemittari. En kuin olisi kyrpää ottassa, mutta... Ei kai tässä sitten mitään muuta. Mennään tohon Lazy Laguniin. Se kuulostaa oikein kivalta paikalta. Erittäin very good, kiva paikka. Joten mennään merirosvoilemaan. Oi, nice. Tästä saadaan heti haulikko. Joten tää on... Ihan saakelin kova juttu. Täältä näin. Ei mitään. Hei, täällä on chesti jossain. Joku kuoli. Kiitos.
Näitä paikkoja itse asiassa vaihdetaan näin. Mikä täällä oikein on? Jaa, niin joo, täällä on nää tykit. Joku muuten ampui itsensä tänne. Mä en näe kunnolla muuta. Joku ampuu uudestaan itsensä tänne vai? Sano nyt vielä sekin. Siinä olisi muuten ollut slurppi, se olisi ollut muuten ihan saakelin kova. Ainakin hirveästi se yrittää tykittää, mutta mitä ei tapahdu. Vedän tässä lurpin nopsa. Nyt mennään tappaan sen jantteri oikeesti. Huti meni! Ha! Saakelin paska. Noni. Huti meni. Siis koittasit edes ampua. Koittasit nyt edes ampua. Hei, come on. Mäpä menen tästä ylös. Itse asiassa multahan loppuu materiaali. Nyt! 100! Saa eka tappo! Tuleeko? Hei nyt, please nyt. Anna mo 17, hei come on! Paljon sillä on oikein HP:ta? Nyt! No, sieltä se tappo kuitenkin tuli. Okei, vähän cringe ehkä, mutta ei kai siinä. Tappo ku tappo. Mä en muuten tiedä, onks mä kiroillu tässä kohtaa, tai tossa äsken. En mä ainakaan itse huomannut, että jos olisin kiroillu. Okei, en oo kiroillu. Viida vahvisti. En mä luokittele paskaa kiroissa. Oikeesti, nyt siellä chatissa oikeesti. Mä en tiedä niinku, mikä tää nykymaailman opetus on, mutta paskaa ei ole kirosana ihan oikeesti. Eikä niinku hemmettikään ei ole kirosana. Tai mä en ainakaan laske sitä niinku kirosana. Niinku come on. Siis miksi mä en voi saada parempia aseita? Jos mä ihan oikeesti menen tällä harmaalla SMG:llä. Siis ei, täällä ei vaan yksinkertaisesti oo mitään. Hei, tänne muuten tulee joku. Okei, no ei se nyt ihan tänne tullut, mutta lähelle kuitenkin. Jossakin tuolla se on. Täällä jossakin se on. Aha, tuollahan ne muuten taistelee. Voitais salakavallasti, hitto kun mä en näe hirveen tarkasti, koska mulla vissi on just toi teippi tossa silmiä. Just tossa noin, että mä näen ton ylärajan, niin se näyttää vähän sumelta, mutta tai semmoiselta, että mä en ihan tarkasti näe, että missä noi tyypit on, joten tää on ihan No niin, sieltä muutama hitti. En tiedä, mä koitan mennä täältä takata. Okei, eihän tästä tuu yhtään mitään. Tästä ei tuu yhtään mitään. Nyt, kattokaa. Okei, joo, tää kusi tää homma tähän. Mä tajuhan rauhassa. Hei, nyt mä tiedän. Mennään kattoon Dysty Divot. Eiku, mikä hitto se oli. Hei, no niin. Mikä tää maaginen sininen pumppu tässä on? Mä saan joka kerta sinisen pumppu. Nice. No niin. Eli nyt. No okei, harmaa aarno. Kyllä silläkin jotain tekee. Mutta tänne ei tainnut ketään tulla muutenkaan, joten tää on aivan saakeli verynais juttu. Ja nyt mennään kattoon tonne, kun tuolla näköjään mähistää vähän sen, niin käydään ampumassa ne! Onks tää uhkava mahdollisuus? Mä saan tohon. Höp! Sehän meni oikein helkutin loistavasti. No, tännekö tulee joku? Eiku täällä tapella. Mä joudun vähän olemaan tälleen, mä näen paljon selkeämmin. Tää näyttää vähän tyhmältä, mutta toisaalta tää näyttää kyllä muutenkin. Eli mä ihan missä tahansa tää pääasento nyt. Ei! Hän rupee nyt sitten lataa. Voi vittu!
Ai saatana mun kulmak. Aa! Mä muuten kiroilin. Joo.